Moi! Viime videossa mä puhuin olettamuksista, joita ulkomaalaisilla on Suomesta ja jotka ei todellakaan pidä paikkaansa. Tänään mä keskityn asioihin, joita multa myös kysytään tosi usein ja jotka todellakin on totta. Ensimmäisenä varmaan yleisin asia, joka tulee kaikille mieleen, kun puhutaan Suomessa, ja se on se, että Suomessa on ihan sairaan kylmä. Ja mun täytyy sanoa, että tämä on siis aivan totta, koska -25 astetta ei todellakaan voi sanoa lämpimäksi. Meillä on tällaisia pakkasia joka vuosi ja kesätkin menee yleensä siihen, että kaikki odottaa, että milloin se kesä tulee ja sitten on viikon hellettä ja siinä se. Viime vuosi eli vuosi 2018 oli todellakin poikkeus, eikä kuukauden kestävää hellettä ole ennen nähty. Tavallisesti kesäkuukausina voi olla sellainen 15 astetta ja ihmiset on shortseissa ja ilman paitaa heti kun lämpötila edes lähenee 20. Toinen asia, mitä multa kysytään aina on, että onko totta, että talvella aurinko ei nouse ollenkaan? Ja tähän mä sanon, että kyllä ja ei. Mitä pohjoisemmaksi mennään, niin sitä pimeämpää on, mutta jopa Helsingissä, eli ihan Etelä-Suomessa, joulukuussa aurinko nousee joskus 10 ja laskee jo 3, eikä sitä silloin siis näe, vaan se vaan valaisee horisontissa vähän. Joten kyllä kaamosväsymys on todellista ja noi pimeät kuukaudet voi olla tosi raskaita jopa meille suomalaisille, jotka ollaan totuttu siihen. Sitten viimeisenä mun lempiasia maailmassa eli sauna. Monet tietää, että suomalaiset rakastaa saunomista, mutta kaikki ei ehkä tiedä sitä, että kaikissa suomalaisissa omakotitaloissa ja rivitaloissa on oma sauna. Myös lähes kaikissa kerrostaloissa on sauna, jota voi sitten varata omaan käyttöön. Sitten tietenkin kaikissa uimahalleissa on sauna ja myös tosi monella kuntosalilla. Eli me todellakin rakastetaan saunomista niin kesällä kuin talvellakin. Kesällä on ihanaa pulahtaa järveen saunomisen jälkeen ja talvella se lämmittää ihanasti, kun on ensin ollut ulkona pakkasessa. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Muistakaa taas katsoa tämä video monta kertaa, koska toiston avulla te alatte ymmärtää yhä enemmän ja pikkuhiljaa jopa ilman tekstityksiä. Nähdään ensi kerralla, moikka!